Ei joudu kuule mitään herkkua tarjolla. Ei alkaa kuule ole kohta ruoka-aikaa. Ai vittu, tää on hyvä! Ah! Very good. Mä vloggain. Se on kiva, kun näistä mun biitseistä on lähtenyt kummakin ruuvit. Niin nää on nyt vähän tämmöset... Oi paska. Siitä on tosiaan jo 4 vuotta, kun viimeksi on videon julkaissut Hattistilille. Mutta nyt toverit aloitetaan ihan puhtaalta pöydältä tää touhu. Siis tää eka video on ihan vitun hyvä. Siis niin hyvä. Mä oon ihan täpinöissä. Mä en edes muista, milloin viimeksi mä oon ollut näin mehhuissaan jostakin asiasta. Tää on siis samalla mun koulutehtävä. Ja siis mä oon niin fiiliksissä tästä ja mä oikeesti mä oon taas oikealla alalla. Et kun mä teen näitä juttuja, niin musta tuntuu, että mä en opiskele tai näin. Siis mä niin toivon, että mä oikeesti voin tehdä työkseni joskus näin. Tai tietenkin voin, mutta et kävis niinku luojan lykky, koska näitä hommia mä jaksan päivät pitkät. Kukaan ei ole vielä nähnyt, mutta mä oon täällä silleen... Jos sitä vaikka söis tälle päivää. Viimeksi puolilta päivä syönyt koulussa. Niin. Ei tästä tule, kuulkaa neiti, mitä minä en jaksa! Mä käytän aina aamulla ja illalla näitä. Sitä joka aamu sanoo itselleen, että tänä iltana minä menen ajoissa nukkumaan. Ja paskan Mariat. Tänään on joku tämmönen ihme länttipäivä. Tää on niinku ihan päin vittua tää mun meikkipohja, mut ihan sama. Aivan sama. Mahdoton tää meininki. Mahdoton. Hieno tyttö se on, mallan mainio koira. Mulla oli taas rutkasti aikaa, mutta yllättäen tuli kiire. Tää on paha, kun asuu kävelymatkan päässä koululta, niin ei ikinä pidä hirveätä kiirettä, että kerkeisi johonkin bussiin tai junaan. Niin aina menee hilikulle. Lähdin lätkimään koulusta aiemmin, kun tuli teknisiä ongelmia. Niin nyt sitten video loppuun kotona. Että näin. Ikinä ei mikään onnistu niinku saman tien. Aina pitää jotakin säätää, mutta no can do. No hei. No hei. Joo. Hieno tyttö. Moodi on iso vauva, mummo vauva. Täällä asunnossa on tilaa, mutta hänen pitää aina päästä ihan mahdollisimman lähelle. Miten niin minusta riippuvainen koira? En voi ymmärtää. Taulut oli kauniita, sääli että niistä tullut ikin valmiita. Kahvihetki. 36 minuuttia sitten on tullut piiriili. Mitä mä nyt tuota huomaan?
Mä huomasin kyllä. Huomatko? Joo, huomasin, mutta sitten mä luulin, että sä rupeat sitä tekemään. Mäkin sanoisin. Ihanaa olla kotona. Pari päivää ollut reissussa. Miehisä. Just oli, että reissussa miehisä. Miehisä. Reissussa miehisä. Reissussa miehisä. Selvimpään kännissä. Selvimpään kännissä. No ei, oli selvimpää. On kätevä emäntä kuin leipä. Oot reissussa oikein terveellisesti soittaa. No, terveellisesti ja terveellisesti. Mary Luukset tulee niin makkaraperunat airfry. Ja heti mokka palaa suun. No kun siihen sitten nyt rakennetaan Puuvilla kauppakeskus, niin se oli kiva silleen, kun osa sen sisustuksesta oli silleen sen kauppakeskuksen, että ne oli niin kuin niitä entisajan Puuvilla tehtaita, kun seiniä oli osa siellä niinku. Eikö ottanut tietenkään kuvia? En tietenkään. No sieltä olisi pitänyt ottaa sieltä Lempi Lifestyle-kaupasta, niin nyt sen oli hauska, siellä oli kaikki erilaisia korttejakin, niin kaikkia joulukorttejakin, kaikki aivan liikkiöiden ballisia. Sitten siellä olisi ollut ihan hito hieno muki, mutta mä en raskinut ostaa kahvimuki, jossa lukee, että kaada tuoppista pum. Hyvä, mievin seuraava video onkin tää kahvipöytäkeskustelu, että tuli niin hauska. Podcastia ootellessa. Jone ja Oodi vaan nukkuu. Vittu mä vihaan elämää. Joku muukin pesee pyykkiä. Pyykkipäivä perjantai. Kuvattu video kenties. On se pyörimässä. Nykyään kun on vloggaaja, niin kamera kulkee joka paikassa. Johnikaan ei enää voi Mierin kanssa olla ilman, että kamera kuvaa. Pitää miettiä mitä puhuu. Mä että äänet kato siihen hyvin. Huomenta. Tämmöisen vierestä herätä joka aamu. Niin. Ei mami muita vierustovereita tarvitse kun on Oodi. Tämän luukin nimi on Miittespurgu. Erotiikan tappaja turvaan. Mä näin viime yönä unta, että no mä asuin täällä missä nyt asunkin ja äiti asuu siellä missä se asuukin. Mutta sitten siinä unessa äiti ilmoittaa mulle, että nyt muutetaan tyttö Porriin. Mä että aha, joo. Sitten se yhtäkkiä vaan mun niinku, tavarat hävisi täältä ja sitten me ollaan äitin kanssa ajamassa Porriin ja meidän tavarat on menossa sinne niinku eellä muuttovirman kanssa tai jotakin. Sitten mä siinä autossa vaan itken ja on, että ei vittu, mua ahistaa, mun elämä on pilalla, mitä vittu mä oon mennyt tekemään. Ja sitten kun me päästään sinne asuntoon, ja sitten sinne oli jo laitettu mulle oma huone, niin kuin teinityttö. Sitten mä menin sinne mun huoneeseen ja mietin, että mulla meni justiinsa hyvä kämppä alta. Mulla ei ole tulevaisuutta Porissa, miksi mä oon vittu lähtenyt Espoosta. Sitten mä yhtäkkiä vaan siinä unessa on silleen, ai niin, mä oon aikuinen. Eihän mun tarvi uskoa, mitä mun äiti sanoo. Mä voin tehdä ihan itse omat päätökset. Ei, me muutettiin äitin kanssa Porriin viime yönä. Sitten tämä hajuvesi tämmöisessä paketissa. Normaalista €50 ja ihan vitu hyvä tuoksu. Be real hetki. Jumalan terve. Joo. Kiitos. Mulla on ollut lainekihara aiemmin, mutta se on semmonen pienempi. Nyt mulla on tämmönen kunnon mötkäle. Tässä nyt kun en oo menossa mihinkään eikä mikään kiire, niin ajattelin nyt tämän käyttöä vähän harjoitella lisää. Mutta siinä on se hyvä juttu. Tekoäly pystyy tekemään, sanoa vain sitä, mitä mä oon jo sanonut ja tehdä niistä. Mutta se ei voi pysty arvaa sitä, mitä mä sanon seuraavaksi. Tässä kohtaa tää näyttää tältä.
Mua henkilökohtaisesti häiritsee, kun mun kulmakarvat on niin vaaleet ja koska on persaukinen, niin ei ole varaa ostaa kulmaväriä, että värjäis. Niin joutuu aina kynällä veteleen menemään. Mullahan on Tinderi, Pado, Hinge. Hinge on ihan paska, en suosittele. No, ajattelin nyt elellä reunalla ja tehdä tämmösen oikeen nettirehevi rohoviilin. Nettirehevi rohoviili. Vitu Oulun murra. Niin tein Suomi 24 rehevit 10 vuotta sitten. Se oli ihan fine paikka. Mä löysin sieltä mun ekan poikaystävä ja sitten siellä oli sille ihan suht normaalia porukkaa. No nykypäivänähän siellä ilmeisesti etitään vaan seksiseuraa, TMS. Niin siellähän tulee tosi paljon viestejä just, että olisiko paljonko ota sponssia, vittu panna, siis you know. Ja siellähän on nykyään silleen, että jos sä et maksa siitä, niin sä saat, oliko se, että vuorokauden aikana jutella vain 3 ihmisen kanssa. Eli siellä pitää aika tarkkaan karsia ja katsoa, että kelle vihtii vastata viestiin. No mähän en sitten oikein vastaa kellekään. Paitsi yhden tyypin kanssa mulla on siellä ollut ihan ok jutustelut, että ihan kivalta vaikuttaa ja näin. No, sit mä huomasin, että ihmiset on paljon niinku profiileihin kirjoittanut just, että niinku tehnyt kikin ja että tässä kikki, tulkaa sinne. No sit mä ajattelin, että no mäkin teen kikin, että sitten mä pääsen siellä ehkä vähän helpommin jubailemaan ihmisten kanssa. Kikissähän sitten on tullut viestiä vaan, enpä mä sielläkään kovin hanakasti oo. No minäpäs luen teille mukavia juttuja nyt. Joku äijä nimeltä Janne. Eilen 1 päivällä laittanut moi, sulla seurahakua Suomi 24 treffit. Tunti 20 minsaa myöhemmin. Goodbye, ei nämä runkkarit osaa edes täällä vastata. Puoli tuntia siitä mä vastaan sille, kuule, täällä tulee niin paljon viestejä, niin on laittanut ilmoitukset pois. Hieno mies ja hieno reaktio, oikein ihanaa päivänjatkoa sinulle. Hän vastaa, onneksi sun profiili poistettiin. No, mähän menin sitten sinne Suomi 24 kirjavusissa, niin siellähän mua otti tämmönen ilmoitus, että käyttäjätilisi on jäädytetty asiattoman sisällön vuoksi. Saat profiilisi taas käyttöön siivoamalla asiattoman sisällön ja ottamalla tämän jälkeen yhteyttä ylläpitoon. Hannella on mennyt ilmeisesti fiilis, kun en ole vastannut viestiin, niin hän on käynyt ilmi antaa mun profiili, mutta sille aika hepposi syi jäävytetään tili, koska ensinnäkin mulla ei ole siellä mitään asiatonta sisältöä. Niin ei siinä, eipä se ole mikään menetys eikä sille harmita, mutta siinä mielessä vähän harmittaa, kun sinne jäi se yksi ihan mukava oloinen mies. Niin nyt se luulee sitten, että mä oon feidannut, mutta no ei voi mitään. Mutta siis mua huvittaa nuo äijät, kun se nyt vaan on fakta, että miehet ei saa niin paljon viestiä mitä että naiset. Ja mäkin saan niin kuin joka tuutista vähän väliä viestejä plus suurin osa on seksuaalissävytteisiä, mikä mua vituttaa. Niin ei mua niinku kiinnosta koko ajan kytistellä puhelinta ja olla vastaamassa ja näin. Niin eikö nämä saatanan pöhölöt tajua sitä, että ihan vittu oikeasti, kun me saadaan ämmät paljon enemmän viestiä mitä ne, niin totta kai ne sitten on itse heti vastailemassa ja kytiksellä, jos heille tulee mätsi tai näin. Mut sitten taas niinku, plus sitten siellä Suomi 24 ihan vitusti ihmisiä, kellä ei ole kuvaa. Niin kuvitteleeko ne, että niin kuin, no, tässä tapauksessa mua kiinnostaa vastata kellekään, kellä ei ole kuvaa. Tääkin saatana sankari Janne, sillä on kikissä kuvana vittu Suomi-leijonan kuva. No ei voi mitään. Nykydeittailu on aivan persistä, ei tää ennen ollut tämmöstä. Mä vannon, jos mä vielä joskus seurustelen, niin mä pidän siitä miehestä kynsiä hampain kiinni. Jos tulee ongelmia, mehän mennään vittu kaiken maailman terapiat ja näin. Myöhän ei saatana erota. Minä en tätä vitun deittirumpaa jaksa. Ja joo, voihan sitä elellä elämää ja mennä tuolla ja tavata jonkun, vaikka vittu jossain, en tiedä missä, kaupan jonossa, mikä nyt on hyvin epätodennäköistä. Mutta silleen niin kuin mä asun Espoon keskuksessa, en mä poistu täältä ikinä mihinkään. Mulla on koulukin täällä, mä lompsin kouluun ja kaupat on tossa ja näin, niin en mä sitten kun Oodillakin on sillä hirveä eroahdistus.
Niin sitten kun se on päiviä yksin, niin en mä sitten viihin niin kuin lähteä johonkin vielä pällistelee. Et mä oon aika jumissa tämän minun tyttäreni kanssa, mutta... Joo. Niin ja toki siinä meni aikaa kun etti musiikit ja tein sen outron ja piti miettiä siihen, että no minkälaisen musiikin mä haluan. Ja siinä meni tovi kun sitä etti. Kassailin tässä portfolion opettajalle, että saisin hyväksi luettua yhden kurssin koulusta. Niin tarvis uudelleen käydä samoja asioita. Dickpikit. Mä en älyä mitä intoa äijät saa siitä, että kun lähettelee kullikuvia. Ei siinä, mä ymmärrän suhteessa FVP tai ylipäätään joku tämmönen systeemi. Silloin mä ymmärrän niinku semmoset kuvat, koska itekin ihan niinku kuvia voin lähetellä, mutta en randomeille. Niinku ainakaan ite en saa kiksejä siitä, että mä lähetän itsestäni kuvia jollekin randomeille, koska no en vaan saa kiksejä. Mut eri asia sitten suhteessa on silleen, että vähän niinku... Tuli vaan tämä asia tässä nyt mieleen, kun netin syövereistä on silloin tällöin jutellut yhden landeäijän kanssa, jota tuskin ikinä tulen näkemään. Niin häneltä sain extempore tuossa aamupäivällä kullikuvan ja en sitten notteerannut sitä yhtään mitenkään. Ja hän on yrittänyt mulle pari kertaa tänään soittaa ja en ole joutanut vastaamaan ja näin. No tuossa jotakin laiteltiin viestejä ja mä oon vähän vittumainen, niin sit se laittaa mulle, mahatko olla sittenkin ihan kyrpämättä, no nytkö sen vasta huomasit? Ja sit oliko dickpikki liikaa järkyttynyt, että no oli. Et anna huomioon, oisit halunnut nähdä vaan livenä, ei se ollut edes minun kulli, että no ihan sama kenen kulli se on. Sit se on, annetaanpas vittu olla. Mä toko. Hän tokaisee lapsellista käytöstä. Mä että kullikuvia lähettelee, kun on sitten ihan fine. Lähit nyt tuolle linjalle. Mutta no ainahan mä tällä linjalla on ollut. Hyppääpä naisen kenkiä, ota vastaan päivästä toiseen kullikuvia, niin opit ymmärtää. Hän vastaa, oksettas. No oliko edes hyvän kokoinen? Hyvin upottaisi. Ja sitten hän laittaa ääniviestillä, että joo mä pyydän anteeksi. Niin kuin tälleen hyvin upottaisi viestin jälkeen 6 minsaa myöhemmin hän laittaa ääniviestillä ja pyytää anteeksi. Jos siellä ruudun toisella puolen on miehiä, joilla on tarvetta lähettää dickpikkejä, niin miettikää oikeasti, hypätkää naisten kenkiin, koska myös saadaan päivästä toiseen niitä vitun kullikuvia, että niistä voisi tehdä joku kollaasi saatana seinälle. Sitten taas toinen tyyppi, joku random, jonka on laittanut yli vittu 2 viestiä, niin kysyy, mistä erityisesti tykkäät seksissä. Mä no tässä kohtaa mielellään en puhu seksistä. Ai et vai, ikävä kuulla sit. Niinku mitä vittua? Niinku harvoin nykyään oikeesti saa mitään järkevää keskustelua kenenkään kanssa aikaiseksi, kun se on aina, ruvetaan niinku heti kättelyssä puhumaan seksistä ja jos lähdet jotenkin vastaamaan kysymyksiin, loppujen lopuksi siitä seksistä pitäisi seuraava vittu 2 kuukautta höpöttää. Sitten ihmetellään ja suututaan, että miksi ämmä on niin vittumainen. No, tämän takia mä oon vittumainen. Ja en varmasti ole ainut nainen, kenellä kiehuu nämä jutut. Niinku... Että semmoset tällä kertaa sitten. Mä nyt tässä teille vähän kuvailen mun arkimeikkiä pikaseen. Mitä minä tähän naamaan länttäsen. Mulla on vaan kiire yllättäen. Ja kamerastakin loppuu akku, että saa nähdä millä menestyksellä tämä nyt sitten. Ja mä levitän meikkivoiteen sorvilla. Se sullautuu paljon mukavemmin ihoon, kun taputtelee ja vetelee menemään. Estee Lauderin koko luomelle. Vähän vakosee. Sitten vähän korostaa sitä varjoa. Silmän rajaukseen. Laitan tänne vähäsen ja sitten alas ja häivyttelen. Tältä vähän kontouria. Aurinkopuuteri. Käen kautta, koska tää on aika stydi.
poskipuna, kulmakynä, ripsiväri, ylös ja alas. Täältä samaisesta paletista vielä valaakosta. Tuliko Oodi Jounille muutamaksi tunniksi? Niin. Jounin kanssa hengailee, niin ei tarvi olla itsekseen. Tää on hauska, kun Lepuski on tullut ratikka, niin tässä kohin tuo menee tolleen Nurtsin päältä. Pöpilään tieni vie. Toinen kerta 5 vuoteen. Nyt tavoitellaan ainakin alkuperäisten puheiden mukaan. Jotenkin mun mieliala saatais about normiksi nyt täällä. Ja sitten mahdollisesti joskus, jos pääsis psykoterapiaan jotenkin kaiveleen kaikki ongelmat. Kun ei tiedättekö jaksaa enää tämmöstä elämää, että on niinku ihan pihalla koko ajan. Väsynyt ja pilalla. No, pilalla.